mulla on takana tämmöinen tosi pitkä sairasura. Ja mun ei olisi niinku koskaan pitänyt selvitä takaisin normaaliin elämään. Eli mun ei olisi koskaan pitänyt pystyä elämään laitoksen ulkopuolella. Saati sitten palata töihin. No ensin kun huomas umpuvansa ja väsyvänsä, niin sitten tuli semmoinen olo, että okei, että onks mä niinku laiska. Mä välttelen vastuuta. Mä oon ajatellut siis nuorena, että mä oon vaan yksinkertaisesti tyhmä, koska on ollut tietyt niin kun helpot asiat on ollut mulle vaikeita. Kyllähän siihen liittyy myös se semmoinen aika syvä häpeä. Se, että vähän miettii, että voiko liikkuu niin kun päivällä missään, että kaikki katsoo, että aha, toi ei ole töissä. Kunnes tajus, että no okei, ihmiset liikkuu kyllä hyvin eri aikoihin, oli ne töissä tai ei. Ja näin, että siihen liittyy kyllä monenlaista tällaista, mikä piti niin kuin miettiä. Mielenterveysongelmiin liittyy edelleen sitä leimaa, häpeää, vaikka se on onneksi vähentynyt, että ihmiset uskaltaa paremmin hakea apua. Niin itse olisin toivonut, että olisin uskaltanut hakea apua aikaisemmin. Mä kirjoitin joskus päiväkirjaan, että miltä sairastuminen tuntuu, eli että järki tuntuu pysähtyvän, äly tuntuu seisahtuvan, eikä huomaa, mitä kaikkea jää jäljelle. Jotenkin oleellista mun mielestä on myös ymmärtää se, että ei tarvii ikään kuin odottaa sitä paranemista, vaan voi elää sitten kuitenkin ihan hyvää elämää niiden oireiden kanssa. Eli edelleenkin välillä mä vasennun ja ahdistun ja näin, mutta ei se silti niin kuin estä mua elämästä. Siinä oli myös paljon sellaista väärää odotusta siitä, että se oireet vaan yhtäkkiä häviää ja mä paranen ja sit mä palaan töihin. Ja no, siinä meni yli 10 vuotta. Mä aloitin paluun työelämään toimimalla vertaisohjaajana ja sitten pikkuhiljaa ne mun tehtävät muuttu enemmän niin kuin tämmöisiksi asiantuntijatehtäviksi ja tällä hetkellä mä oon virallisesti kehittäjä sosiaalityöntekijä, mutta käytännössä kehittäjä tutkija, eli tavallaan mullahan tää mun mielenterveysongelma tai mielenterveysongelmat on ikään kuin ollut se mun osaamisalue ja se mun vahvuus, millä mä oon vähän niin kuin pudonnut takaisin, kuitenkin vaan niin vähän niin kuin pudonnut takaisin työelämään semmoisen pitkän tauon jälkeen. Joo, sit mä olin sairaalassa, niin mä rupesin miettimään, että se 7 vuotta, minkä mä oon ollut siinä sairaalakierteessä, on ollut ikään kuin semmoista hukkaan mennyttä aikaa. Ja sitten mä rupesin miettimään, että no joo, että jos mä voisin yhdistää sen, tämän mitä mä oon kokenut, siihen teoreettiseen tietoon, mikä mulla on. Että jos mä voisinkin tehdä tutkimuksen, joka olisi vähän erilainen kuin tutkimukset yleensä. Että jos mä voisin auttaa muita ihmisiä ymmärtämään paremmin sairastumisen, sairastamisen ja kuntoutumisen kokemusta, niin sitten se, mitä mä oon kokenut, ne ei olisi turhaa. Ei mun ihmisarvo, eikä kenenkään ihmisarvo riipu siitä, että jaksaako olla töissä, jaksaako olla niin sanotusti tuottava kansalainen, vaan ihmisarvo on, että mä olin ihan yhtä arvokas ihminen sairaalan lepositeissä kuin mä oon nyt.